sen jälkeen ottamassa. Hiffaamassa ratkaisui maailman murheisiin, miesten tyhmyyteen ja naisten tunteisiin. Vaikka ne on täysin sama asia, mutta ennen kuin mä jatkan, mä käyn tää tosta mun lasia. Eihän sitä tarvii täällä kuivitui olla. 그냥 간단하게 간단하게 작업을 하려고 하는데 하얀 공백에다가 이제 메꾸는 작업들만 하다 보니까 실증이 나 있던 반대로 생각해보자는 그런 개념에서 검정색 바닥이 됐으면 좋겠다. 그래서 내가 채운다기보다 약간 지운다는 의미로 시작했죠. 너무나 뻔한 그런 그림보다도 우스꽝스럽다던가 장난기 가득한 이제 것을 연출하게 되면 상반되는 이미지이기 때문에 좀 역설적으로 다가갈 수 있지 않을까. Teillä on ketään tuttua ja vaaliplakatit täynnä niitä spraymaalijuttuja. Nää on niitä peruspulliastepulmia, suoristelkaa muualla niitä kulmia. 약간 중독성 있는 색깔이라고 생각을 하고요. Säästetään luontavat, millä Tanskan kuningatar tekee sitten tuottoa. Medialle vuotoja, näkymätön näennäisen huonoissa, mikä on nähty jo telkkarista, nähdään täällä huomenna. Huomenta Suomesta, isänmaan puolesta. 무난하면서 제일 어려운 색깔이었어. Saunumassa pyssy, taida uskontokaa tukea vähemmistöryys. Meidän edustus on EUlle 13 Saksan markkaa, sit syntyy sana harkkaa. Miettikää tarkkaa. Karakapakas, profiili matalaks, viemme avaraks, maailmamme paremmaks. Kaljaa Alepasta hakemas, ei kuka pikki takaamas. Käsi vakana, mieli horjuu, koita ite ilmastua pian torjuu. Koita ite ilmastua pian torjuu. Karakapakas, profiili matalaks, viemme avaraks, maailmamme paremmaks. Kaljaa Alepasta hakemas, ei kuka pikki takaamas. Käsi vakana, mieli horjuu, koita ite ilmastua pian torjuu. Koita ite ilmastua pian torjuu.